Käynnistyi One Way-lähetys. Ohjelman tuottaa tuttuun tapaan lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään opettajana toimii Tapani Suonto ja hänen opetusaiheensa on Ilmoita minulle tiesi. Kiitos sieluni muun ja koko voimani, kiitos pyhäni. Toinen Mooseksen kirja, 33 ja 7. Mutta Mooses otti majan ja pystytti sen leirin ulkopuolelle jonkun matkan päähän leiristä ja kutsui sen ilmestysmajaksi. Jokaisen, jolla oli kysyttävää Herralta, oli mentävä ilmestysmajalle leirin ulkopuolelle. Israel oli langennut vakavalla tavalla syntiin. Israel oli tehnyt kultaisen vasikan, jota he nyt palvoivat jumalanaan. Epäjumala oli syrjäyttänyt elävän Jumalan. Se oli järkyttävä tragedia. Jumala määräsi sen jälkeen ilmestysmajan siirrettäväksi toiseen paikkaan, perustettavaksi sinne leirin ulkopuolelle, ja siellä Jumala ilmestyisi. Hebrealaiskirjassa sanotaan, niin menkäämme siis hänen tykönsä ulkopuolelle leirin, hänen pilkkaansa kantaan, sillä ei meillä ole täällä pysyväistä kaupunkia, vaan tulevaista me etsimme. Kristus on, ystävä, tänäkin päivänä ulkopuolella leirin, ja meitä kutsutaan menemään hänen tykönsä. Pois tästä maailmasta, ulos tästä maailmasta, jossa epäjumalia palvotaan, yksin kohtaamaan yhä uudestaan elävää Jumalaa ristin juurella. Tässä me tarvitsemme kipeästi Pyhän Hengen voimaa, jotta me kyetään erottautumaan tästä epäjumalien maailmasta yksin Jeesukselle. Se ei ole koskaan meille helppoa, ja me käymme tätä taistelua koko ajan välillä siinä epäonnistuen. Toinen Mooses 33 ja 13 sanoo, Mooses sanoo, jos siis olen saanut armon sinun silmiesi edessä, niin ilmoita minulle tiesi, että tulisin tuntemaan sinut ja tietäisin saaneni armon sinun silmiesi edessä. Mooses vetoaa Jumalan armoon. Jos olisi ollut kyse vain oikeudenmukaisuudesta ja vanhurskaudesta, olisi Jumala hukuttanut koko Israelin kansan. Armossa oli heidän toivonsa tuossa järkyttävässä hetkessä. Israelin lankeemus oli entistä suurempi syy löytää armo avuksi oikeaan aikaan. Löytää armossa Jumalan tie ja hänet käymään edelleen kansansa kanssa. Jäljellä ei ollut enää muuta toivoa kuin armo. Hän, joka on armollinen, saattoi ainoastaan jatkaa Israelin rinnalla. Ja ystävät, armossa on meidänkin toivomme, koska me tiedämme, että meidän kilvoittelumme kaikesta parhaasta yrityksestäkin huolimatta on vajavaista.
Kun kaikki muu meiltä viedään, meille jää jäljelle vielä jotain, ja se on Jumalan armo. Joskus me puhujat saatetaan puheissamme varoittaa synnin vakavuudesta. Saatamme varoittaa, kuinka synti voi tuhota sinun perheesi, synti voi viedä sinun terveytesi, synti voi saada aikaan sen, että menetät työpaikkasi ja ammattisi, synti voi tuhota kaiken. Mutta yleisön joukossa voikin olla monia, jotka toteavat, että minun perheeni on jo hajonnut, minun terveyteni on jo mennyt. Minä olen menettänyt jo työpaikkani ja ammattini, mihin minä siis enää Jeesusta tarvitsen. Tällainen sanoma on niin sanottua syyn ja seurauksen lakia. Se on kaikki totta ja pyhää. Me voimme tuhoutua synnin seurauksena. Mutta kun kaikki on jo menetetty, on jäljellä vielä jotain, on jäljellä Jumalan armo. Armossa, ystävät, on meidän toivomme. Jos olet tänään toivoton itsesi suhteen, käännä katseesi kolkatalle, siellä ilmestyi sinulle Jumalan armo. Armo on ihmeellistä siksi, että se ilmestyy meidän avuksemme yhä uudestaan. Musta on mahtavaa se lukea se Raamatun lause aina uudestaan, että Jumalan armo on joka päivä uusi. Kun nouset aamulla ylös vuoteestasi, sille päivälle on olemassa uusi Jumalan armo, joka kantaa sinua. Sä opit rakastamaan armoa, koska se tuo ilon elämääsi. Kaikki perustuu armoon, ja joka on paljon saanut anteeksi, se rakastaa paljon. Mitä enemmän Pyhä Henki paljastaa sinun kurjuuttasi, sinun syntisyyttäsi ja vajavaisuuttasi kaikesta hyvästä yrityksestäkin huolimatta, sitä enemmän pääset yhä syvempään armon tuntoon. Sitä enemmän alat ymmärtää ja rakastaa armoa. Siinä on meidän toivomme ja tulevaisuutemme. Elämä opettaa, että parhaasta yrityksestäkin huolimatta kaikki ihmisen elämässä on kovin vajavaista. Kerran olin itse ajamassa väsyneenä perjantai Kristukselle illasta kohti kotia. Oli niitä vilkkaimpia perjantai Kristukselle työn aikoja. Salit oli tupaten täynnä väkeä ja ihmeellisiä asioita näimme. Ihmisiä tuli uskoon ja monen kohtalo muuttui. Mutta samalla nähtiin, kuinka vähän me kykenemme auttamaan. Kuinka vajavaista se kaikki meidän tekemisemme on. Ja kun murehdin tätä ajaessani yöllä kotiin, niin yhtäkkiä tunsin, kuinka Pyhä Henki sanoi mulle, että se, mitä sinulta jää tekemättä, sen minä hoidan. Näin on, ystävät, me emme kykene kuin hyvin pieneen. Mutta kun me lähdemme liikkeelle ja yritämme parhaamme, se, mikä jää meiltä tekemättä, sen Jumala hoitaa. Siihen, missä meidän mahdollisuutemme loppuvat, siitä Jumalan mahdollisuudet vasta alkavat. Hän tekee jatkuvasti ihmeellisiä asioita salatussa maailmassaan ja pelastaa sieluja, vaikka meidän kykymme tässä evankeliumistyössä ja Jumalan valtakunnan työssä on niin vajavaisia. Jos katson elämäni taaksepäin, on 40 vuotta ollut Jumalan valtakunnan työssä ja voin sanoa, että liian paljon on tullut tehtyä virheitä. Liian vajavaista. Mutta on vielä jotain, on Jumalan armo. Ja sen varassa me astumme eteenpäin. Meidän ei tarvitse koskaan masentua.
menettää toivoamme ja uskoamme omiinkin mahdollisuuksimme, koska Jumalan armo kantaa meitä. Kun vajaavaisuutemme tuottaa meille kipua, Raamattu sanoo, että lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän. Virheetkin kääntyy sinulle siunaukseksi, kun elät lähellä Herraa. Kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Moni lähtee pois, kun toteaa itsensä niin vajavaiseksi. Moni jättää Jumalan valtakunnan työnkin ja kaiken aktiivisen toiminnan Jumalan valtakunnassa ja seurakunnassa, kun tuntee itse itsensä niin kurjaksi. Ihminen voi sanoa, että minusta ei ole mihinkään, ja se on ihan totta. Ei sinusta olekaan. Siksi sä tarvitset niin valtavasti Jumalan armoa. Jumalan armo voi kääntää kaiken voitoksi. Mitä lähempänä olet Jumalaa, sitä vajavaisemmaksi tunnet itsesi. Mutta juuri siksi on olemassa armo. Jos siis olen saanut armon sinun silmiesi edessä, niin ilmoita minulle tiesi, rukoili kerran Mooses. Tämä on mulle itselleni hyvin tärkeä rukousaihe joka päivä. Herra, mikä on sinun tiesi? Mikä on sinun tiesi minun elämässäni? Mikä on sinun tiesi tässä meidän työssämme? Mikä on sinun tiesi tänään? Mikä on sinun tiesi tulevaisuudessa? Vain tällä Herran tiellä kulkemalla me löydämme hänen siunauksensa. Muuten kuljemme niiden ohitse. Jos kuljet epäjumalien tietä, menetät kaiken sen hyvän, mitä Jumala on sinulle suunnitellut. Ihminen voi nimittäin valita tiensä, mutta hän ei voi valita seurauksia. Monet ihmiset viettää tällä hetkellä elämänsä tuolla Hakaniemen sillan alla. Se on erään tien pää. He ovat kerran valinneet tien ja se johti sinne. Toiset viettää aikaansa vankilassa. Sekin on erään tien pää. He valitsivat kerran tiensä ja se johti sinne. Se, minkä tien me valitsemme, on äärettömän tärkeää. Siitä riippuu, mihin me päädymme. Joku saattaa olla tänään psykiatrisessa sairaalassa. Eräskin ystäväni, hän päätti käyttää vielä LSD:tä yhden kerran ja jäi sille matkalleen. Hän on ollut yli 20 vuotta psykiatrisessa sairaalassa. Hän valitsi tien, mutta ei seurauksia. Ne tulee sitten kaupan päällisenä. Mutta ystävät, missä ikinä oletkin tänään, on vielä toivoa, sillä on olemassa Jumalan armo. Oikea tie on tärkeä koko seurakunnan kannalta, mutta sen tien voi löytää vain armon kautta. Kaikki seurakunnat odottaa tänäkin päivänä Jumalan ilmestyvän. Tänään mekin ollaan kokoonnuttu tänne siksi, että me kaivataan Jumalan ilmestymistä. Me kaivataan saada yhdessä seurakunnan kanssa kohdata elävä Jumala. Ja ihmeellistä on se, että armonsa kautta Jumala aina ilmestyy siellä, missä häntä odotetaan. Mutta monille se ei riitä, mitä me saamme kokea. On selvää, että me toivomme enemmän ja me odottamme Jumalan ilmestyvän yhä väkevämmin. Ja moni sanookin, että jos me olisimme kyllin hyviä, jos me olisimme parempia, vaeltaisimme paremmin, niin kyllä Jumalakin toimisi enemmän. Ja tietyllä tavalla sekin pitää paikkansa. Se on yksi totuus. Voidaan sanoa, että ei vikaa voi olla koskaan Jumalassa. Jumalahan on täydellinen. Missä siis on vika? Vian täytyy olla meissä,
Jumalan lapsissa, että Jumala ei voi toimia väkevämmin. Kerran eräs pastori oli oikein taistellut ja rukoillut ja valmistautunut saarnaamaan seurakunnalleen ja tehnyt kaikkensa. Ja sitten hän julisti ja koki, että täällä salissa ei kyllä ole nyt ollenkaan Pyhä Henki läsnä niin kuin hän oli odottanut. Ja hän pettyi niin, että hän rupesi haukkumaan seurakuntalaisiaan. Se on teissä se vika. Te ette ole rukoilleet, te ette ole antautuneet Jumalalle. Te olette penseitä. Sen täytyy olla teissä vika, että Jumala ei täällä nyt toimi niin kuin me ajattelemme ja toivomme. Toisen kerran olin yhdessä paneelikeskustelussa. Suuri sali oli täynnä kansaa ja pastoreita pitkä rivi lavalla. Ja kun paneelikeskustelu oli päättymässä, niin annettiin puheenvuoro yleisölle. Ja eräs mies nousi sieltä seisomaan ja alkoi pitämään puhetta. Ja hänen sanomansa oli se, että kun Jumala ei täällä Suomessa toimi enempää, niin se vika on teissä pastoreissa. Miksi te pastorit ette rukoile enempää? Sitten hän sanoi oikein kiivana, että ruvetkaa rukoilemaan. Tämä on mielenkiintoista. Me löydetään aina syyllinen jostakin. Ja aina on olemassa syitä, monenlaisia. Ystävät, tämä on suuri vaara meillä kaikilla, kun me janoamme Jumalaa ja odotamme jotain enemmän. Ja Jumala toimiikin toisella tavalla. On suuri vaara, että me löydämme syyllisiä. Hyvin usein me löydämme syyllisen itsestämme. Ystävät, me ollaan niin mättiä, että me ei koskaan ihmisenä voida ruveta käyttökelpoisiksi. Jumala vain voi tehdä sen. Ja kun Jumala käyttää meitä, yksilöitä tai kokonaisia seurakuntia, hän käyttää meitä vain suuresta armostaan. Meidän yksi yhteinen ongelmamme, joka ainoa meistä, on ylpeys. Mutta ystävät, vaikka me sen tiedämme, niin me emme kykene ryhtymään nöyriksi. Nöyriä kasvaa vain Jumalan kouluissa. Jumala kasvattaa nöyryytysten kautta meistä palvelijoita jaloa käyttöä varten. Kaikki se hyvä, mitä sinussa kasvaa, jota Jumala voi käyttää, sekin on Jumalan luomaa. Sinä et itse ryhdy siihen. Sä olet niin toivoton, että sä voit olla vain riippuvainen Jumalan armosta ja avusta. Toki sun tulee pyrkiä oikeaan, mutta ikävä kyllä Jumala tekee sen kaiken ja siksi kaikki kunnia kuuluu Jumalalle. Jumala tekee meistä käyttökelpoisia. Mooses oli 40 vuotta erämaassa ennen kuin hän oli käyttökelpoinen siihen tehtävään, johon Jumala oli hänet valinnut. Ja sekin oli kaikki pelkkää armoa. Me voidaan ojentautua uskossa oikeaan suuntaan ja sitä meidän tulee tehdä. Elää parannuksessa ja pyrkiä tekemään kaikkea hyvää. Mutta sen todellisen hyvän luo Jumala meissä. Siksi meidän tulee uskoa, että hän tekee sen armossaan, minkä hän on luvannut sinulle sanassaan. Kerran paastosin oikein perusteellisesti. En ole mikään suuri paastoaja, mutta päätin paastota niin kauan kuin jaksan. Ja odotin Herraa ja rukoilin. Olin tuolla meidän hoitokodillamme perjantai-kodilla. Kiersin siellä pihalla ympyrää tuntikausia. Päivät pitkät ja rukoilin ja odotin Herraa ja odotin sitä, että Jumala ilmestyy voimallisemmin. Ja rukoilin, että Jumala täytyy tapahtua jotain väkevämpää, että Suomeen tulee herätys ja meidän kokouksemme tulee enemmän ihmisiä uskoon. Sitten tulin perjantai Kristukselle iltaan ja en muista missä vaiheessa se tapahtui, mutta eräs ihminen profetoi ja sanoi, että sinä tavoittelet tuulta.
oli ihan oikein, että paastosin ja oikein, että rukoilin. Mutta tavoittelin jotain sellaista, joka ei ollut sillä hetkellä mahdollista. Jumalalla on, ystävät, omat aikataulunsa. Ei riitä, että meillä on oikea suunta, oikeat tavoitteet, vaan täytyy olla myöskin Jumalan aika. Jeesus sanoi kerran, että mitä sinä minusta tahdot, vaimo, minun aikani ei ole vielä tullut. Jeesus odotti 30 vuotta, eikä hänessä ollut mitään vikaa. Ei pienintäkään puutetta. Ainoa, missä oli vika, oli Jumalan aikataulu. Ei ollut vielä Jeesuksen aika nousta tehtäväänsä. On olemassa, ystävät, Jumalan aikataulut, ja ne määräävät hyvin paljon siitä, mitä Jumalan valtakunnassa tapahtuu. Aikanaan, kun perjantai Kristukselle työ ja koko vanvei missionin työ aloitettiin, sille oli valtava tilaus, sillä oli Jumalan aika. Siksi se oli niin valtava siunaus ja menestys, niin että kaikki eivät mahtuneet edes kirkkoihin, kun väkeä tuli niin valtavasti. Jumala oli valmistanut sen ajan ja sen hetken. Jumala tiesi, että kun te lähdette liikkeelle ja ilmoitatte vain, että nyt alkaa tällaiset perjantai Kristukselle illat, niin kaikki on valmista. Ja kansa lähti liikkeelle ja väki kasvoi joka perjantai yhä suuremmaksi. Kerran eräs saarnaaja lähti Venäjälle ja piti kokouksia, kiersi useissa seurakunnissa puhumassa, ja kokoukset oli onnistuneita ja kaikki meni hyvin, ja sitten hän tuli Suomeen ja hän sanoi, että hän lankesi katkeralla tavalla. Jumala oli kutsunut hänet sille viikolle rukoilemaan. Oli rukouksen aika, oli Jumalan odottamisen aika, mutta hän ei malttanut, kun häntä pyydettiin. Ja hän rupesi saarnaamaan. Ja saarnasi koko viikon, kun hänet oli kutsuttu sinne rukoilemaan. Ihmisten mielestä hän onnistui. Itse hän tiesi, että hän oli mennyt ohi Jumalan aikataulun. Nyt oli aika rukoilla. Ja hän vain saarnasi. Joskus mun elämässä on ollut tilanteita, että on paljon asioita, jotka pitäisi tehdä. Mutta Jumala sanoi, että nyt tapani lepää. Nyt ei saa tehdä mitään muuta kuin levätä. Joskus en ole suostunut siihen ja maksanut siitäkin hintaa. On olemassa, ystävät, tarkat Jumalan aikataulut. Ja meidän tulee niitä etsiä. Muistatte tämän ilmestyksen, jonka eräs pastori näki seurakunnastaan, kuinka juna tuli laiturille ja laiturilla oli valtavasti väkeä, jotka odotti junaa. Juna pysähtyi heidän eteensä, ovet avautui, hetken kuluttua sulkeutui ja juna jatkoi matkaansa. Kukaan ei liikahtanut. Näin voi käydä, jos me emme ymmärrä, että on aika olla hiljaa ja on aika astua eteenpäin. Tuo seurakunta oli odottanut Jumalaa, mutta kun tuli Jumalan aika, olisi pitänyt astua eteenpäin. Kaikki odottivat edelleenkin, eivätkä ymmärtäneet, että nyt on Jumalan aika. Ja tuo aika menee ohitse. Eräs mies kantoi, nuori mies Helsingissä kantoi vahvaa kutsua Jumalan valtakunnan työhön. Hän tiesi, että Jumala on kutsunut hänet julistamaan evankeliumia. Hän oli menestyvä bisnesmies. Mutta kun tuo kutsu tuli, niin hän päätti, että ei hän ryhdy vielä. Hän muutaman vuoden vielä pyörittää bisnestään, koska se yritys menestyi niin hyvin, että kun hän muutaman vuoden vielä jatkaa sitä toimintaansa ja sitten myy sen yrityksen, niin hän saa sellaiset pääomat, että
Hän voi koko loppuelämänsä tehdä niillä Jumalan valtakunnan työtä. Hän ei tarvitse palkkaa enää koskaan. Ja niin hän jatkoi sitä työtään muutaman vuoden, kunnes sitten tuli yllättävä ja järkyttävä uutinen. Eränä päivänä hänen sydämensä vain pysähtyi ja hän kuoli. Hänellä ei ollut aikaa, niin kuin hän kuvitteli. Hänen olisi pitänyt silloin, kun Jumala kutsui, astua askel Jumalan aikataulussa ja tehdä se, mihin Jumala kutsui. Myös sielun vihollinen, ystävät, tietää oikean ajatuksen. Adolf Hitler nousi valtaan juuri strategisella hetkellä. Koko maailma oli valmis Adolf Hitlerin nousuun ja kaikkeen siihen, mitä hän sai aikaan. Ajoitus on myöskin liike-elämässä yksi keskeinen tekijä. Kun tuotteita lanseerataan maailmalle, on aivan olennaista, että ne tulee oikeaan aikaan, ei liian aikaisin eikä liian myöhään. Muistatte, kuinka Nokia teki aikanaan sellaisen simpukkapuhelimen. Se tuli aivan liian myöhään, kun muut olivat niitä tuottaneet pitkään. Kun Nokia pani tuon simpukkapuhelimen markkinoille, Nokia oli valtavassa kriisissä. Ja selvisi siitä ihmeellisesti, mutta sen kriisin ydin, yksi ydin oli se, että he ei ymmärtäneet tuottaa muutamaa vuotta aikaisemmin tuota simpukkapuhelinta. Tämä Tapani Suonnon opetus jatkuu viikon kuluttua. Kiitos seurastasi tänään. Siunattua viikkoa. One Way Mission.